multa nyt jatkuvasti kysellään, että mitä Puntolle nyt tapahtuu seuraavaksi. Niin. No, nyt talven aikana kun tuo varapyörämonttu oli tarkoitus tehdä. Ja sitten seuraava urakka olisi se kontin vahvistus sieltä. Tai siis kontin puolen vahvistus sieltä niin, tai no periaatteessa niin kuin tähän rajaan asti, eli että ennen ovia. Koko takapuoli tarkoitus vahvistaa. Ja tavallaan tehdä sitten vähän niinku, no miten se nyt sanois, kaikukoppa tai niinku semmonen. Että se olisi niinku huomattavasti vahvempi, minkä tuo nykyinen on. Eli sinne tulee 2 millin peltiä ja sun muuta, niin katsotaan ne mitä sinne keksii. Matot mulla on tarkoitus nypätä pois sieltä niin ja tai ainakin suurimmaksi osaksi ja sitten lopuksi mä maalaan sen Raptorilla. Ja sitten no sen jälkeen sinne tulee kotelo kiinni ja se on sama kotelo mikä sinne tulee, että siinä nyt ei ole niin merkitystä tai niinku mitään, ei ole niinku, ei ole järkeä tehdä uutta, kun ei tänne, kun tämä tila on kumminkin näin pieni, ei tänne mahu isompaa. Tänne ei tosiaan, ei tänne mene isompaa koteloa. Se on niinku ihan, no 20 litraa. No ehkä 50 litraa voisi säkällä saada, mutta se olisi sitten vaan aikamoinen kompromissi jostain, että mä en tiedä onko siinä sitten mitään järkeä kumminkaan. Ja kumminkin nuo materiaalit kumminkin niin paljon kuin 40 millin koivua, niin 4 sentin, niin se on kumminkin kohtuu kallista ja siinähän meisi aikaakin niin paljon, että se varmaan jää tekemättä. Niin tosiaan mä maalaan tuon takaosan tuosta Raptorilla sitten, eikä röpömaalilla. Terveisiä vaan Juho Jyrkälle, niin tosiaan Raptorilla maalaan tuon takaosan tuosta. En tiedä maalaanko kattoo tai niinku lasien tai mitään lasien yläpuolelta. Katsotaan nyt niin. Ihan vaan sen takia, että pelit ei enää repeile niin herkästi. Tässä on semmonen ongelma nyt ollut, että pellit repeilee vaikka mitä yrittäisi. Niin. Kun tuolla on niin järkyttävä se paine tuo takana. Ja siellä ei, no jos tonne yrittää tunkea, niin ei sillä saa henkeä enää tuo takana ollenkaan. Se on ihan älytön. Tässä ei lähekkään niin kova painaa kuin mikä tuo takana. Mutta kumminkin semmoista niin olisi luvassa. Ja tosiaan se varapyörämonttu nyt on valmis. Pitää vähän vielä laittaa jotain massaa sinne. Vähän se hammeritellä tosiaan maalasin, mutta siihen tulee vielä joku massa tosiaan. Joku ruosteen suojamassa tai joku semmonen alustamassa tai vastaava, niin semmoisen sinne mä laitan. Ja mä tosiaan kävin ne saumat läpi ulkopuolelta jo, eikä pohjasta, niin mä kävin jo tuolla multibondilla. Niin ne on siellä sitten ihan hyvät, että siinä ei ole enää sitten mitään hommaa käytännössä. Ja se olisi kumminkin semmoista sitten luvassa. Eli käytännössä mä vahvistelen tätä koria vaan, ei tähän nyt mitään muuta ihmeempää tuu. Ja vahvistin puolelle, no siellähän nyt on tuo SD 35 kiloinen on siellä. Saataisiko mä siihen valon päälle? Siellä tosiaan olisi tuommoinen värkki. No eipä sinne oikein mitään näe, mutta siellä se on. 35 kiloinen ja tuonnehan menisi toinen sitten vielä. Mulla on siellä paikat ja kaikki valmiina tossa mun vahvistintelineessä, niin se nyt ei oo sitten ongelma, jos sen toisen vaan tosiaan saa jostain, kun noita ei enää tehdä noita samoja, mikä tämä nyt on. Siellä on joku komponentti vaihtunut ja jos mä en ostan semmoisen uuden, niin se on erilainen sitten vähän se, että se ei ole täysin sama kuin tämä, niin en tiedä tuleeko se toimia tämän kanssa, jos mä semmoisen ostan.
Ja tuuhan meni sitä SDn 20 kilosakin suoraan, mutta niissä on sama ongelma, että jos nyt ostaa semmosen niin ne, että jos haluaa uuden, tai jos hajoaa tai ostaa, tai haluaa ostaa uuden, niin ne on taas sitten erilaisia, että siinäkin on sitten oma ongelmansa, että en tiedä sitten, että mitä tuonne vahvistin puolelle tapahtuu sitten. Tällä yhdellä SDn 35 kilosella lähdetään liikkeelle ja sinne tulee tosiaan Marine-tuuletisysteemi, semmonen Marine, tai semmoinen niin kuin venekäyttöön tarkoitettu ilmanvaihtosysteemi, sinne tulee. Oli se 3 tuuma tuuletin härpäke, niin semmonen sinne tulee, mitä ne käyttää justi Amerikassa ja sun muualla semmosia valkoisia pömpeleitä, niin semmosia tosiaan tonne tulee, kun tuossa on tosi heikko tuo tuuletus vakiona, tai siinä ei, mä en tiedä onko siellä oikein mitään tuuletusta. Tuohan on niinku piikkipääte kumminkin, että sitä ei ole tarkoitettu edes ollenkaan mitään musiikin kuuntelua, mutta ihan hyvin se 5 kilowatilla ainakin toimii, että siinä ei ole mitään. Ja mä laskeskelin, että joku 10 kilowattia musiikilla riittäisi ihan hyvin jo tolle noin. Ja varsinkin jos sen toisen pistää, niin 2 kertaa 10 kilowattia, niin se riittää kyllä aivan mulle. Sitten piikkiä tosiaan sitten pystyy soittamaan vähän isommalla teholla. Ja akustosta nyt sen verran, että siellä on niitä Maxwellin konkkia sinne tulee. Mullahan tuolla se 1500 faradin sarja mulla siellä on jo, mutta sinne tulee lisää vielä, että se ei nyt siihen jää vielä. Katsotaan nyt minkä verran niitä tulee lisää sitten. Niitä voi tulla myyntiinkin asti, jos mä innostun niitä väsäämään, niin kattellaan sitä sitten. Ehkä tässä kuussa voi tulla jo niitä tosiaan, niin pääsee niitä testaamaan. Ja tosiaan ne Winstonin kennoja sinne jää, niin, tai mitä mulla nytkin on, niin mä en tiedä monta mä jätään sitten. Se nyt selviää sitten vasta myöhemmin, että miten hyvin ne Maxwellin konkat riittää sitten. Että katsotaan nyt, en uskalla sanoa, että paljon niitä jää sitten tänne autoon. Mutta mullahan niitä oli niitä oli 3 kappaletta, oli niitä 100 ampperitunnin ja sitten ne 3 oli 90 ampperitunnin. Eli niitä oli yhteensä 570 ampperituntia. Täällä näin, niin nehän piisas musiikilla ihan loistavasti, että siinä 12 nurkilla pysyi jännitteet, että ei ollut niinku mitään ongelmaa. Ja sitten hötsis, kun mulla oli ne 2 SDn 12 kilosta vaan ja sitten uudet ne DDn 715 D-passot, niin niillähän riitti aivan loistavasti. Ja mullahan ei käynyt oikeastaan alle 13 jännitteet ikinä. Siellä niin kuin mä soitin, niin se oli ihan älytön akusto kyllä niille päätteille. Mutta joo, se on semmoista sitten niin. Ja ei tässä nyt se enempää ole kerrottavaa varmaan. Elikkä lisää tulee niitä Maxwellin konkkia, sinne tulee, sitten ne päätteet muuttuu. Ja totta kai meille tulee uudet passot tietenkin, niistähän mä en ole vielä varmaan kertonutkaan pahemmin, mutta mullahan tosiaan oli ne DDn 715 D, ne uudet, niin nehän oli ihan älyttömän hyvät passot, mutta kun mä haluan lisää tehon kestoa, että mä pystyn soittaa kovemmalla teholla niitä niin olihan ne niissä oli tosi hyvä se toistokaista, että ne toisti älyttömän matalalta älyttömän korkealle, mutta ne ei niissä ei oikeasti tavallaan piikkiä ollut ollenkaan, että se taas taustan, tai se oli se toistokaista oli tämmönen näin, että se oli aika flätti loppupeleissä kumminkin. Et siinä ei ollut oikeastaan että se soi matalaa yhtä lujaa ja korkeata. Mä tykkään, tai mä tein nyt semmoisen setin, että pitäisi soida korkeata älyttömän lujaa. Sitten, mutta kumminkin mä pystyin soittamaan jotain 20 hertsiäkin tarvittaessa. Ei tietenkään niin kovalla desibeliluvulla, mutta että kumminkin pystyisi soittamaan sitten jos haluaisi niin.
Että mä kumminkin yritän saada sen impin semmoiseksi, että mä pystyn soittamaan matalia kiinni. Tai niinku oikein semmoista matalaa ja sitä oikein korkeata, eli vaikka joku 30 viri, niin pystyy soittamaan 20 Hz ja sitten pystyy soittamaan 60 Hz. Niin. Että se imppi olisi tarpeeksi korkealla kumminkin. Eli joku puolikkaan kytkykin voisi olla ihan toimiva vielä. Tai tämähän tulee nyt puolikkaan kytkyyn tämä sitten mulle. Tää SD 35 kiloinen nyt eka. Mutta jos mä hommaan 2, niin ne tulee sitten ykkösen kytkyihin. Ja sitten piikkikäyttöön 0.25. Se on semmonen se suunnitelma nyt. Ja tosiaan ne passot niin vielä, eli nehän tulee olemaan, no ei ole varmaan vaikea arvata, niin ne on ne DDn 815. 815D on tarkka se malli. Niin. Mä oon nyt nähnyt kuvia niistä jo, niin on järeet kyllä. Ne vaikuttaa erittäin lupaavilta ja niillä pitäisi sojaa vähän matalampaa kumminkin. Ne on vähän sen näköiset ainakin, että ei ole pelkästään niinku korkealle niinku vertaan niihin vanhoihin 815 siinä. Että siinä tosiaan. Ja taas pitäisi olla ihan loistava paastottu, mutta saa nyt nähdä. Sillä Empullehan niitä tulee. Emppu Pietikäinen. Terveisiä vaan sinnekin, jos tätä katot. Niin. Sieltä tulee samat paastot ainakin nyt alkuun. Niin sen siihen pakuun. Niin eiköhän silläkin soi ihan hyvin sitten. Sieltä tulee vaan vielä 20 enemmän kuin mulle. Tähän tulee tosiaan ne 8 siihen vanhaan koteloon. Ei tänne kun ei tänne enempää sovi, niin siihen pitää tyytyä. Mutta joo, ei kai tässä nyt sen enempää. Sen ei mitään se ihmeempää varmaan oo. Sitten jatketaan tästä rakentelua. Nythän on vasta helmikuu, niin onhan tässä nyt aikaa ja aikaa vielä rakentaa. Niin. Kyllä se siitä pikkuhiljaa. Katsellaan lisää myöhemmin.